No niin, tässä meillä olisi kuulkaas tämmösen Tenten minicrossin kylmä käynnistys. Tästä tuli tehtyä joskus ajeluvideo, tää on tämmönen 96-tioinen minicrossi, ja nyt se on ollut pari kuukautta ajamatta varastossa, niin täytyisi katsoa, lähteekö se käyntiin. Virrapa on päällä, toimiiko? Sitten bensahana vaan auki sieltä. Onko se väännetty kumpaan suuntaan, se oli se alaspäin. Oli vähän jäykkä. Ja mä luulen, että se pitää laittaa polkaisemmalla käyntiin, mutta voihan sitä kokeilla sähköstarttiakin, että lähteekö se sille. Kokeile sähköstarttia pari kertaa. Älä, ota pois. Noniin, melkein lähti jo, hörähti jo. Polkaisen vaan pari kertaa. Noniin. Älä kaasuta, lähtee käydä tyhjäkäyntiä. Noniin, siitä se lähti. Täytyy sitten 10-15 kertaa polkasta, mutta nyt se on käynnissä. Antaa se hetken käydä ja kohta voikin ryypyn napata sieltä sit pois päältä. Ei pysy vielä ilman ryyppyä. Antaa sen käydä vielä ryyppyä. Laita vaan napista käyntiin, jos se lähtee. Antaa sen nyt hetken käydä tyhjäkäyntiä ja kohta voi ottaa ryypyn pois päältä sitten. Tällainen ihmeellinen minicrossi on kyseessä. Tenteen eli 10-10, 90cc. Aika makeet pörinät tässä on. Sinne lähti mopo taas maailmalle. Kauheen pärinän saattelemana. Tuossa on tosiaan toi puoliautomaattivaihteisto, niin se on suhteellisen helppo ajella. Mutta saa vähän sitä vaihteiden tuntumaa kuitenkin jo siihen. Jep.